Terveisiä Kyyjärven torilta. Meillä on todella merkittäviä, hyviä ehdokkaita täällä. Tiedättekö, Jouni Kotiaho on tällainen ja kaveri, joka tietää, mistä puhutaan. Hän on aito perussuomalainen. Ja voin sanoa, että vissiin tarvit hyvän miehen, niin tässä on sellainen. Ja mä just menisin Jounilta kysyä, että mitkä hänen vaaliteemoja. Kerro, Jouni, mitkä ne on? No, tässähän ne näkyy. Kodin työn leivän puolesta. Kotiaho, kotimaa ensin. Yrittäjien edellytyksiä parantaa, lähinnä pienyrittäjien, yksinyrittäjien asemaa ja heille sitten mahdollisuus työllistää. Sitä kautta saa kunnat ja valtion verotuloja ja toimeliaisuus lisääntyy maakunnissa. Miten Jouni, saanko kysyä, nyt kun tämä kesä on ollut tämmöinen rälssikesä, nyt on puhuttu tästä rälsistä ja rahaa tulee valtiolta sinne ja tänne. Miltä se tuntuu? Ensin te kansanedustajat ja näin, kun kysytään, että tuosta vaan eduskunnassa heitellään rahaa niin jätesäkeille tai pyykkikorissa, niin miten se on mahdollista? Miltä se tuntuu? No, sehän on hieno asia, jos olisi sitä omaa rahaa, mitä levittää, niin. Mutta kun nyt levitetään lainarahaa. Kyllä. Ja kohteita on ehkä mennyt hyväänkin kohteeseen, mutta on mennyt paljon niin kuin STEA-avustuksia. Niin. Menee ihan sitten ohite. Ja omalta kohdaltani voin sanoa, että yli 40 vuotta ollut kuorma-autoilijana, yrittäjänä erittäin kilpailulla alalla. Niin. Ja valtiolta ei ole saanut mitään muuta kuin etumatkaa. Niin. Tarkoitan verot plus sitten kaikki raportoinnit niin. ja kurssit, kaikki mahdolliset. Eli se tehdään aika lailla vaikeaksi. No, se yrittäminen. No, tämä yrittäminenhän on, ja se perusta on siinä se raha. Ja nyt kun puhuit siitä rahasta, niin se on lainarahaa, eli se on itse asiassa lasten rahaa. Meidän lasten ja lasten rahaa, jota me nyt työnnetään jonnekin tänne. Nyt, mikä on sun ratkaisu tähän? Miten tämä homma hoidetaan? No nythän meidän ministeri on Rydmanin esittänyt, eli esimerkiksi STEA-rahoja ei ole lopettamassa kaikkia STEA-rahoitusta, mutta katsoo, kelle ne rahat annetaan niin. Ja mihinkä ne menee. Ei meillä ole joku Pohjois-Amerikan tai Niagara, mitä niitä toisella alueella on, niin joku tupakan polton lopettaminen. Niin. Ei meidän tarvitse. Taikka jotain Petroskoin poliittista tilannetta. Miten antaa rahaa sinne. Kirgisian tupakan vastaiseen kampanjaan? Tätä mä nyt tarkoitin. Niin. Niin, ei se kuulu meille. Niin. Mitäs me tehdään? Millaisella lailla sitten tämä homma, kun me tiedetään tämä ongelma, nyt vaan yksinkertaisesti se, että siihen pitää tehdä nyt muutos. Minkälainen on se Jounin muutos? No se muutos, että priorisoidaan ne, kelle ne rahat annetaan, että menee semmoiseen tarkoitukseen, missä ne hyödyttää meidän yhteiskuntaa. Kyllä. Eli meidän rahat kuuluu meille. Veronmaksajien rahat kuuluu veronmaksajille. Kyllä. Aamen. Niin. Tähän en voi muuta sanoa kuin, että aamen, sanoo pastori. Tässä on hyvin sanottu. Jouni Kotiaho Kyyjärveltä tietää, mistä puhuu. Jämsästä. Niin, Jämsästä tosiaan, anteeksi. Mutta se paikka, missä me ollaan, se on Kyyjärvi. On Kyyjärvi, joo. Kyllä.